Tähtitaivas. Nyt. Tervetuloa kuuntelemaan Tähtitaivas nyt -podcastin erikoisjaksoa. Tällä kertaa me puhutaan tähdenlennoista, eli meteoreista, ja aivan erityisesti tähdenlentoparvista. Ja erityisesti Perseidien meteoriparvesta, joka tuo vähän enemmänkin tähdenlentoja meidän taivaalle aina loppukesästä. Mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström, ja äänikäsittelyn on tehnyt Tomi Taskinen. Tässä jaksossa me kuullaan asiantuntijana Ursan meteoriharrastusryhmän vetäjää Jaakko Visuria. Haastattelu on tehty alun perin vuonna 2020, ja Jaakko kertoo siinä tähdenlennoista, eli meteoreista yleisemmin, ja mä kerron tähän alkuun, millainen Perseidien meteoriparvi on tänä vuonna. Perseidit on tietyssä mielessä vuoden luotettavin meteoriparvi. Samaan tapaan kuin muutkin meteoriparvet, se tuottaa tähdenlentoja meidän taivaalle aina samaan aikaan vuodesta, ja aika runsaastikin. Meillä on pari muutakin runsasta tähdenlentoparvea, mutta ne sattuu vuoden aikaan, jolloin meillä on usein pilvistä. Elokuun alkupuolella pilviä on tilastollisesti vähemmän ja yötkin on usein mukavan lämpimiä. Perseidien tähdenlentoparveen kuuluvia tähdenlentoja näkyy eniten 10-14 päivä 8. ja parven huippu eli maksimi osuu nyt tänä vuonna torstain ja perjantain väliselle yölle 12-13 päivä 8. Kuu ei haittaa havaintoja tänä vuonna, joten hyvissä pimeissä oloissa on mahdollista nähdä yhden tunnin aikana ihan useita kymmeniä tähdenlentoja. Parasta havaintoaikaa on aamuyö, mutta tähdenlentoja alkaa kyllä näkyä heti jo pimeään tullen, ja kunnolla pimeää on 2 tuntia auringonlaskun jälkeen, eli 11:30 aikaan, jolloin sitten voi nähdä aivan ne kaikki himmeimmätkin tähdenlennot, ainakin teoriassa. Aivan pohjoisimmassa Suomessa on edelleen liian valoisaa nähdä kunnolla tähdenlentoja, joten Perseideistä voidaan nauttia käytännössä vain Oulun eteläpuolella. Mutta mikä nyt oikeastaan on tähdenlento, mistä meteoriparvissa on kyse, onko niistä meille vaaraa ja miten niitä kannattaa havaita? Perseidien meteoriparveen palataan vielä yleisemmin sitten podcastin loppupuolella. Nyt päästetään ääneen Jaakko Visuri. Mikä sua itseäsi kiinnostaa tähdenlennoissa? Miten sä harrastat niitä? No, nämä meteorit on tämmöinen harvinainen ilmiö siinä mielessä, että niitä ei suinkaan voi joka ilta nähdä. Ja sitten ne on hyvin tämmöinen satunnainen ja siinä mielessä tämmöinen mysteerinen kohde, että varsinaisesti ei voi ihan aina tietää, että mistä se kohde on tullut tai minkä kohteen juuri äsken näki. Eli se tavallaan kiehtoo. Sen kohtalosta ei voi siinä päätellä, mitä sille tapahtui. Se on vain se muutaman sekunnin hetki, kun sä näet sen. Sitten toinen tietysti seikka on meteoriparvet, jotka tietysti tunnetaan hyvin, mutta sitten tämmöiset satunnaiset meteorit, niin niistä ei koskaan sinänsä ihan tarkkaa selvyyttä voi sanoa just sillä hetkellä. Se vaatii semmoista pientä tutkimista. Miten näitä nyt sitten ylipäätänsä voi harrastaa itseni mukaan lukien? Ihan vaan ulkona katselemalla taivaalle ja toivoalla, että siellä jotain vilahtaa. Sitten eli sä toivot ennen kuin sä näet sen tähdenlennon. Joo, eli tavallaan mä toivon näkeväni tähdenlennon, ja sitten jos mä näen tähdenlennon, sitten mä toivon näkeväni niitä lisää. Tietysti se ei vaadi mitään muuta kuin sen, että uskaltaa mennä ulos pimeällä. On mahdollista mennä näiden meteoriparvien maksimien aikaan, jolloin on suurempi todennäköisyys tietysti nähdä niitä. Ja silloin riittää ihan itsellekin vaan se, että menee vaan ulos kävelylle tai lenkille. Ei välttämättä tarvitse asennoitua just ihan siihen, että menee just nimenomaan havaitsemaan niitä. Sitten näitä satunnaisia voi nähdä ihan milloin vaan. Ei se niin kuin mitenkään ajankohtaan ole sidottu. Pyrit sä itse, jos sä näet vaikka jonkun kirkkaamman tähdenlennon, niin selvittelemään tarkemmin, että mistä se tuli tai... Joo, no itse tietysti olen myös mukana tuossa Ursan tulipallotyöryhmässä, niin toki jos tulee tämmöinen kirkkaampi tähdenlento, eli kirkkaampi meteori, niin toki se kiinnostaa, että
mitä sille mahdollisesti tapahtuu, koska jos se on hirveän kirkas, niin on todennäköisempää, että se on jossain määrin myös mahdollisesti pudottanut jotain maapinnalle asti. Et siinä mielessä toki kirkkaat kiinnostaa aina. Ja sitten tietysti tulee niitäkin kertoa, että pitää lähteä selvittämään ehkä jotain tapauksia, jota ei ole itse ollenkaan nähnyt. Ja näinhän se suurin osa ikävä kyllä onkin. Että se on kuitenkin loppujen lopuksi harvinaista, että itse sattuu semmoisen kirkkaan näkemään. Nämä meteoriparvien meteorit, niin nämä on tyypillisesti sellaiset, että nämä ei pudota mitään on, niin kuin maan pinnalle asti. Että ne on siinä mielessä tämmöisiä turvallisimpia havaita, että ei tarvitse lähteä analysoimaan, että mitä niille mahdollisesti tapahtuu. Ja niitä voi katsella huvikseen eikä silleen työkseen samalla tavalla. Joo, kyllä. Hyvä. Ei ole ressiä. Me palataan vielä noihin pudottajiin ja parviin vielä tarkemmin. Mä ajattelin, että voisi aloittaa aivan nyt ihan perusteista, koska usein kun puhutaan tästä aiheesta, niin on tämmöinen klassinen kompastuskivi, enkä tarkoita nyt sitä, joka on pudonnut sinne maastoon. Eli näillä asioilla on hyvin tällaisia samankaltaisia termejä. Meillä on meteoroideja, meteoreja ja meteoriitteja, ja nämä menee välillä lehdistössäkin sekaisin. Mitä eroa näillä termeillä on? No, kyllä ne menee ihan ammattilaisillakin välillä sekaisin, kun puhutaan ja intensiivisesti keskustellen, niin sieltä lipsahtaa väärä sana. Aloitetaan ihan sieltä alkupäästä, eli meteoroidista. Se on se kappale, joka on siellä ulkoavaruudessa. Se ei ole siis millään tapaa maan vuorovaikutuksessa välttämättä mitenkään. Sitten kun se tulee siihen maan vuorovaikutukseen ja kenties päätyy ilmakehään, niin se aiheuttaa tämmöisen kirkkaan valoilmiön, ja se on nyt sitten se meteori. Ja se ei varsinaisesti ole niin kuin fyysinen se meteori, se on edelleenkin meteoroidi, mikä sen meteorin aiheuttaa, mutta se valoilmiö on nimeltään se meteori. Joo. Sitten jos se siitä päätyy jotain maahan asti, niin se kappale on nimeltään sitten, tai siitä käytetään nimitystä meteoriitti, eli näin se menee. Joo, mä en tiedä haluanko mä nyt tässä hiuksia, mutta sä aikaisemmin tuossa sanoit, että kun se päätyy maan vaikutuspiiriin, se meteoroidi, ja ehkä ajautuu ilmakehään, niin se on se meteori. Voiko se olla meteori, vaikka se ei putoaisi ilmakehään ja alkaa niin kuin, niin? Se ei ole meteori, jos se ei aiheuta ilmakehässä sitä valoilmiötä. Eli jos se menee vaan maan gravitaation vuorovaikutuksesta ohitte, eli rata kenties muuttuu maan vuorovaikutuksesta, niin. Mutta se ei ole ilmakehässä, niin se ei ole meteori. Joo. Onko meteoroideilla, eli näillä avaruuden kappaleilla, jotka sitten ehkä aiheuttaa näitä meteoreja tai tähdenlentoja, onko niillä joku niin kuin koko alaraja, kun me puhutaan, ne on, voi olla aika pieniäkin kappaleita, mitkä sitten ajautuu maan ilmakehään, niin onko ne edelleen meteoroideja, jos ne on ihan sellaisia tomumaisia? No periaatteessa mikä tahansa kappale, joka aiheuttaa meteorin, niin siitä voidaan käyttää nimitystä meteoroidi. All right. Ja sitten puhutaan tämmöisistä mikrometeoroideista, jos on aivan pienen pieni juuri, aivan. Mutta mä en ole ihan varma, onko määritelty mitään tarkkaa koko rajaa sille, että mistä pitäisi mennä se termistön raja. Aivan. Jos puhutaan meteoroideista, niin se on aina oikein. Aivan. Ja meteoroidit on nyt sitten tyypillisesti ikään kuin pienempiä kappaleita kuin asteroidit tai komeetat. Kyllä pääsääntöisesti tietysti. Se ei kerro vielä sitä, että miten se kappale käyttäytyy, se, että millä termillä. Periaatteessa meteoroidikin voi käyttäytyä niin kuin kometta, mutta se on, niin kuin kansankielessä se on pienempi, tarkoitetaan pienempää kappaletta. Aivan. Asteroidista puhutaan sitten, kun koko luokka alkaa olla 100 metriä halkaisijaltaan. Eli nyt me puhutaan ihan vaan tälleen tähden lennoista, me ei puhuta mistään katastrofaalisista törmäyksistä tässä, niin me puhutaan nyt sitten tällaisista suht pienistä kappaleista ja voidaan puhua ihan meteoroideista. Eli suunnilleen niin kuin, minkä kokoisia kappaleita nämä on ja mitä ainetta ne on? No tietysti tuolta aurinkokunnalta löytyy ihan kaiken skaalan kokoisia kappaleita, mutta jos ajatellaan nyt sitä ryhmää, joka aiheuttaa
meteori, niin nämä lähtee tyypillisesti semmoisista sokeripalaa vähän pienemmistä kappaleista, ja voi olla sitten kyseessä tämmöinen ihan muutaman metrin halkaisijalta oleva kappale. Jos se on tämmöinen iso, monta metriä halkaisijalta, niin silloinhan se väkisinkin jo puottaa sitten jotain alas, ja puhutaan tyypillisesti tämmöisestä tulipallosta, eli poliidista, joka nyt vaan on vähän kirkkaampi meteori. Eli se että minkä kokoinen se kappale nyt sitten on, niin se vaikuttaa luonnollisesti siihen, että kuinka kirkkana se nähdään ja sitten mitä sieltä mahdollisesti tulee alas. Mutta ne on tyypillisesti tosiaan sieltä sokeripalasta ehkä jonnekin kiloon. Eli semmoiset monen metrin halkaisijat, ne on todella harvinaisia. Varmaan mitä pienempiä ne on, niin sitä yleisempiä ne on. Kyllä näinhän se menee, että ne pienimmät ne sokeripalan kokoiset aiheuttaa ehkä sellaisen, jonka just voi paljon silmin nähdä. Joo. Sitten tiellä on tietysti paljon sellaisia, joita ei varsinkin paljon silmin visuaalisesti nähdä, mutta voidaan sitten erilaisilla kamerahavainnoilla saada taltoitua. Ne on sitten pienempiä vielä. Aivan. Ja sitä avaruudellista kamaa, sitähän tulee siis tonni kaupalla ilmakehään joka vuorokausi, että me ei vaan nähdä. Että tavallaan se on niin kuin hirveän yleistä sinänsä, että sitä sinne päätyy, mutta että se, että sellaisen, että siellä on joku vähän kirkkaampi, että se nyt sattuu näkemään, niin se on sitten harvinaisempaa. Eikö näin ole? Joo, kyllä. Siis arvio menee noin, että sitä tulee noin päälle 40 tonnia tavaraa enää niin kuin päivässä. Mutta se, että siellä on näitä paljon silmin näkyviä versus, että siellä on sitten näitä, jotka itse puottaa jotain, niitä on todella vähän. Ja arvio on esimerkiksi sille, että sieltä on sellaisia kappaleita, jotka pudottaa jotain maahan asti, niin niitä on vaan 17 per päivä, versus se, että sieltä tulee 44 tonnia tavaraa per päivä. Aivan. Ja onko nämä niin kuin samantyyppistä ainetta kuin mistä asteroidit koostuu, eli kiveä, metallia, hiilipitoista ainetta? No joo, pitkältikin, eli ihan meteori voi koostua ihan mistä tahansa siitä samasta aineesta, mitä aurinkokunnasta löytyy. Siellä tietysti on näitä rauta- ja nikkelipitoisia kappaleita hyvin paljon. Sitten on erilaisia silikaattipitoisia, eli kivikappaleita, mutta siellä on myös hyvin paljon jäätä. Siellä on hyvin paljon myös erilaisia tämmöisiä hiilipitoisia kaasuja, hiiltä ennen kaikkea. Ja myös esimerkiksi vetyä löytyy näistä. Eli ihan tismalleen se koko se kirjo, mistä aurinkokuntakin koostuu, niin on myös edustettuna näissä pienkappaleissa. Tietysti suhteellinen osuus vaihtelee. Mutta se, että mikä on niinku kappaleen kohtalo, jos se päätyy esimerkiksi ilmakehään, niin se riippuu hyvin paljon siitä, mistä se myös sisältää. Aivan. Tästä tulee nyt mieleen, tietysti rupeaa kiinnostamaan sit se, että jos mä nyt satun näkemään taivaalla tähdenlennon, kiinnostaa tavallaan, että mitä siellä nyt, mitä se sisälsi. Niin joskushan erityisesti noissa kirkkaammissa tähdenlennoissa saattaa nähdä värejä. Kertooko ne jotain siitä koostumuksesta? Kyllä ja ei. Joo. Kyllähän siellä on niin kuin erilaisia tämmöisiä metallikiviä ja muita seoksia ja alkuaineita näissä meteoroideissa, jotka sen meteorin yhteydessä aiheuttaa pikkasen eri värejä. Mutta se ei suinkaan mene välttämättä, tai suinkaan mene just niin, että se on nimenomaan se aine, joka siinä meteorissa tuli, vaan se vuorovaikuttaa myös sen ilmakehän kanssa. Ilmakehän koostuu eri alkuaineista ja molekyyleistäkin. Eli jokainen ymmärtää, että revontuletkin näkyy eri värisinä. Ja se johtuu ihan siitä, että eri molekyyli tai eri aine siellä ilmakehässä on virittyneessä tilassa. Ihan yhtä lailla kuin se meteori tulee, se myös virittää näitä
ilmakehän partikkeleita. Se kertoo jotain siitä sen koostumuksesta, mutta se on semmoinen sen meteoroidin materiaalin ja sen väliaineen, eli tässä tapauksessa ilmakehän aineen semmoinen vuorovaikutusleikki. Siitä syntyy sitten se väri. Okei, joo. Puhutaan tarkemmin siitä, että kun tämä meteoroidi nyt sitten osuu maan ilmakehään, niin mitä siinä nyt tarkalleen tapahtui, mikä aiheuttaa ne havaittavat ilmiöt siinä? Eli tyypillisesti tämmöinen meteoroidi, niin se tulee yli 10 kilometriä sekunnissa vauhdilla ilmakehään, eli se on hyvin nopea. Tyypillisesti ajatellaan, että se on ilmakehän kitka, joka siinä sitten saa sen kappaleen lämpenemään ja se palaa pois, mutta sehän ei pidä paikkaansa, vaan se, kun se kappale tulee tämmöisellä ylisoonisella nopeudella, eli yli äänen nopeudella, niin se itse asiassa se puristaa sitä edessä olevaa ilmaa läjään hyvin voimakkaasti ja se lämpenee äkillisesti hyvin kuumaksi. Toki se lämpö saa siinä sen kappaleen, sen meteoroidin pinnan lämpenemään hyvin voimakkaasti. Se meteoroidin pinta muuttuu siinä semmoiseksi puolinesteeksi, semmoiseksi aaltoilevaksi nesteeksi, joka siinä ilmavirran mukana alkaa pikkasen elämään. Se suurin valoilmiö, mikä me paljasilmiin nähdään, niin se on kuitenkin sitä ilmakehää, sitä hehkua, mikä syntyi siitä, kun se meteoroidi pusertaa sitä ilmakehää kasaan ja purkautuu se energiamäärä sitten tämmöisenä säteilynä ja lämpönä. Eli tällä lailla me nähdään sitten se. Mitä muita siinä ilmiöitä voi tulla, niin on, jos tämä kappale penetroituu hyvin syvälle ilmakehään, matalille korkeuksille, ehkä joku 20-30 kilometriä korkeudelle, niin on mahdollista myös se energia, joka siihen ilmakehän puristumiseen latautuu, niin se kuuluu myös tämmöisenä yliäänipamauksena. Eli se kappalehan tulee edelleenkin sillä yliäänen nopeudella myös sille matalille korkeuksille, ja se saattaa myös kuulua sitten tämmöisenä äänenä. Eli se valoilmiö ja sitten mahdollisesti myös yliäänipamaus on ne aistitavat, mitä ihminen voi näitä nähdä. Nämä jotkut näistä jättää jälkeensä jonkun vanan sinne taivaalle, niin kuin mikä ei ole valoa, vaan ehkä savua tai pölyä. Joo, kyllä se on, pääsääntöisesti se on pölyä, se voi olla myös niin sanotusti savua tai tämmöistä kaasua, mikä sitten meteoroidista on lähtenyt siinä kovassa lämmössä ja siinä shokkiaallossa, kun se pamahtaa siihen. Jälleen kerran se riippuu puhtaasti tai aika pitkältikin siitä materiaalista, mitä se on. Mutta se on tietysti myös mahdollista nähdä se pieni savuvana, mutta se ei ole mitenkään niin kuin varma havainto, että vaikka tulisi kirkas tulipalo, niin se ei tarkoita sitä, että siellä perässä olisi se savuvana. Niin, mutta joskus näkee. Se tulee kauheat vauhtia ilmakehään, se syttyy jollain korkeudella ja se menee niin tosi nopeasti eteenpäin, niin tämän tyypillinen tähdenlento voi kestää alle sekunnin tai sitten joitain sekunteja. Joo, kyllä. Eli jälleen kerran tietysti siihen kestoon vaikuttaa se sen nopeus, sitten myöskin se, että minkä kokoinen se kappale on, eli kuinka syvälle se tavallaan pystyy tunkeutumaan, sitten myöskin se, että mikä se olisi tulokulma ilmakehään. Eli jos se tulee lähestulkoon kohti suoraan, niin tavallaan se läsähtää ilmakehään niin kuin kertaheitolla. Mutta jos se tulee hyvin suuressa tai hyvin viistosti, niin silloinhan se viistää siellä yläilmakehässä pitkän aikaa, ennen kuin se tavallaan tunkeutuu syvemmälle ja paksumpaan ilmakehään, jolloin se voi näkyä kauemmin. Aivan. Eli se jälleen kerran riippuu siitä nopeudesta, tulokulmasta ja kappaleen koosta ja materiaalista, ja kauanko se nyt sitten kestää. Mutta sekunti on semmoinen tyypillinen, ainakin kun puhutaan meteoriparvien tapauksesta. Sitten tämmöiset satunnaiset tähdenlennot, eli meteorit, niin nekin voi olla siellä parin sekunnin luokkaa, mutta sitten nämä kappaleet, jotka mahdollisesti jotain puottaa alas, niin niissä tyypillisesti
voidaan puhua semmoinen 6 sekunnin sääntö. Eli jos se on 6 sekuntia näkynyt taivaalla, niin se kenties on saattanut jotain puolta. Aivan. Usein kun tuollaiseen tähdenlennon, tai sanotaan, että erityisesti kirkkaamman jonkun tulipallon näkee taivaalla, niin se saattaa, jos se esimerkiksi katsoo jonnekin metsän taakse horisonttiin, niin tulee semmoinen tunne, että nyt se putosi aivan lähelle. Mutta voiko tähän aistihavaintoon luottaa? Tällaisia kyselyitä tulee paljon yhteydenottojen paljon, että tosiaan näytti siltä, niin kuin se tuli tuonne metsän taakse. Mutta tässä pitäisi aina muistaa, että se meteori, eli se meteoroidin näkyvä lento, niin se tapahtuu kuitenkin tyypillisesti siellä, syttyy siellä 80 kilometrin korkeudessa ja tyypillisestikin sammuu siellä ennen 50 kilometriä. Ja sitten jos on oikein kirkas tulipallo kyse, niin se voi ehkä 20 kilometriin näkyä. Eli siis 20 kilometrin korkeudella ilmakehässä tyypillisesti kaikki on jo vähintäänkin sammunut. Ja jos näki sen tulipallon tai kirkkaan meteorin lentävän sinne metsän taakse, kirkas näkyvä lento, niin se on silti ollut siellä yli 20 kilometrin korkeudella. Ja silloin se on ollut aika kaukana, eli ihan siihen lähimetsään se ei ole tullut. Niin aivan, se sama näkymä tietysti vähän eri suunnasta voidaan nähdä sitten tosi kaukaa muualtakin, että se ei ole semmoinen paikallinen ilmiö. Joo, ei suinkaan. Että tosiaan jos kappale on sen verran kirkas, että se näkyy 20 kilometrin korkeudessa, niin se näkyy silloin todella isolta laajalta alueelta. Aivan. Ja taivaan vahtiin, eli kursan tuonne havaintopalveluun, niin tulee usein sitten tulipalloista tulee havaintoja, jos ei ihan koko Suomen laajuisesti, niin isosta osasta maata kuitenkin, jos on ollut selkeää. Kyllä, että ihan sieltä, no melkein koko Suomen matkalta voidaan ajatella, että tulee, jos on todella kirkas ollut ja se on keskellä Suomea ollut, silloin on Suomen alueella. Aivan. Nyt puhuttiin vähän tuosta, että kun se ajautuu sitten ilmakehään ja ilmakehän kuumenemisen tai sen puserruksen vaikutuksesta kuumenee se kappale, niin se kuluu siinä lentäessään ja useimmat tällaiset pienimmät varsinkin ne tosiaan kuluu siinä ilmakehän tai ilmalentonsa aikana ihan loppuun asti. Eli tästä voisi ehkä päätellä, että jos sieltä nyt maanpinnalle joku meteoriitti päätyisi, niin sen varmaan sen alkukappaleen meteoroidin on täytynyt olla jonkin kokoinen. Mitkä kaikki asiat vaikuttaa siihen, että saadaanko sieltä meteoriitti maanpinnalle vai ei? Joo, no eli tässä ensin tosiaan pitää ottaa se kappaleen tulonopeus käsittelyyn. Eli jos se nopeus on todella iso, niin silloin tulokulma kuin tulokulma, niin se vaan läsähtää ilmakehään. Ja tämmöiset kilon kappaleet, niin ne ei tyypillisesti selviä. Että sen pitäisi olla silloin todella, todella, todella iso pussin kokoinen möhkälä, että sieltä jotain selviää. Se, mikä sen nopeusraja ehkä on, niin siellä jossain 20 kilometrin sekuntivauhdilla tulevat kappaleet, niin ne alkaa olla jo aika nopeita. Eli jos alkaa olla nopeutta selvästi enemmän kuin se 20 kilometriä sekunnissa, niin silloin todennäköisesti se kappale ei tule selviämään maanpinnalle asti, jos se on tämmöinen tyypillinen kilon kokoinen meteoroidi esimerkiksi. Sitten tosiaan se tulokulma, mainitsin jo siitä, eli jos se tulee loivassa kulmassa, niin silloin se ilmakehän niin sanottu kitka, eli se kappale läpäisee sen suhteellisesti pitemmässä ajassa, se ei kerrallaan läsähä se koko ilmakehää vastaan. Se ehtii hidastua se kappaleen nopeus siinä yläilmakehän lennon aikana ennen kuin se tipahtaa kohti matalempia korkeuksia. Ja tätä myötä silloin suuremmat todennäköisyydet selvitä jotain sillä kappaleella maanpinnalle asti. Sitten tietysti materiaali vaikuttaa. Tässä kohtaa on hyvä muistaa, että vaikka se itse meteoroidi voikin koostua melkein mistä tahansa materiaalista, mitä aurinkokunnastakin löytyy,
niin silti maanpinnalle asti päätyneissä kappaleissa on edustettuna vaan kolme tyyppiä. Rauta tai rautanikkelimeteoriitit, sitten on tämmöiset rautakiviainesekoitukset ja sitten on kivimeteoriitit. Tämmöisiin luokituksiin ne voi jakaa. Ne kivimeteoriitit tyypillisesti tai monesti sisältää myös jonkin verran hiiltä. Ja jos oletettaisiin, että joku lähestulkoon komeettamaisesta kappaleesta, joka on melkein kokonaan jonkin sortin jäätä tai tämmöistä jääkiviaineshyhmää, niin sillä ei ikävä kyllä taida olla minkäänlaisia todennäköisyyksiä selvitä maapinnalle asti. Eli myös se materiaali vaikuttaa siihen, että mikä sillä on se todennäköisyys selvitä maapinnalle asti. Eli nämä kolme asiaa. Kappaleen koko tietysti, että mitä enempi se sillä on sitä massaa, niin sen todennäköisempää se on se tulokulma, nopeus ja sitten materiaali. Nämä kaikki vaikuttaa siihen. Eikö jotkut tällaiset kappaleet myös hajoa siinä sitten ilmalentonsa aikana? Kyllä, sitä voi tapahtua. Se riippuu pitkältikin siitä materiaalista. Et tietysti siinä kappaleen koollakin on nyt sitten merkitystä, miten se aerodynamiikka käyttää tai minkälainen aerodynamiikka sillä kappaleella on. Et jos tulee tämmöinen hyvin lituskamainen kappale, eli tämmöinen levymäinen kappale, niin toki sillä on iso tämmöinen ilmanvastuksen kitkakerro, se hidastuu hirveän nopeasti, mutta samalla se kokee todella ison tömähdyksen, kun se tulee siihen ilmakehään. Ja tätä myötä se saattaa myös sitten hajota. Tyypillisesti ne hajoamiset tapahtuu siellä 50 kilometrin korkeudessa, sitten kun se ilmakehä alkaa olla jo selvästi paksumpaa kuin siellä 80 kilometrin korkeudella. Mutta on mahdollista, että kappale hajoaa. Se liittyy siihen kappaleen lämpenemiseen ja sitten siihen, että mikä se ilmakehän aiheuttava impulssi siihen kappaleeseen on, kun se penetroituu syvemmälle ja syvemmälle ilmakehään. Se tosiaan saattaa hajota. Joo, ja sen hajoamisen sit saattaa myöskin ihan nähdä siinä sen ilmalennon aikana, että se... Joo, se, että jos se hajoaa selvästi kahdeksi kappaleeksi, niin se on tietysti aivan selvä hajoaminen. Silloin siinä tosin yleensä on tyypillisesti syynä jotain, että se aerodynamiikka muuttuu totaalisesti sille kappaleelle, eli siitä lähtee kaksi täysin erilaisilla ominaisuuksilla olevaa kappaletta irti toisistaan. Se tyypillisin hajoamisen havainnointimuoto on se, että se sen lennon aikana selvästi välähtää siinä sen lentonsa aikana. Se on tyypillisesti hajonnut siinä, mutta siitä ei pystytä erottamaan niitä eri ytimiä millään tavalla. Et se välähdys on se kaikista tyypillisin havainnointimuoto sille hajoamiselle. Joo. Ei mennä meteoriitteihin supertarkasti, nyt siitä voisi tehdä ihan kokonaan oman podcastinsa, mutta jos, kun tässä tulee niin paljon Ursaankin kysymyksiä, niin voisitko kertoa ihan lyhyesti, että miltä semmoinen maastosta löytyvä meteoriitti näyttää, mistä se voi tunnistaa? No, tyypillisesti ihan melkein kaikki maanpinnalle päätyneet meteoriitit sisältää jossain määrin rautaa, joten ensinnäkin semmoisen magneettisten ominaisuuksien puolesta sitä voi tutkiskella, että sisältäisikö se esimerkiksi kompassi. Kompassi on semmoinen hyvä, että se oro vaikuttaa selvästi siihen rautaan. Siihen. Magneetillakin voi tietysti kokeilla sitä, mutta jos semmoisella voimakkaalla magneetilla menee meteoriittia sörkkimään, niin se monesti sotkee sen jäännösmagnetismin, mikä siihen meteoriitti on mahdollisen ilmanlennon aikana tallentunut. Sitten se ulkoasu sille meteoriitille, niin se ei välttämättä suinkaan ole musta, vaan se voi olla myös semmoisen rautapitoisen kiven näköinen. Se voi olla semmoinen pikkasen ruosteisenkin värinen, jos se on ollut kauan maastossa. Sitten se kappaleen koko
tai se kappaleen koko koon perusteella voi vähän olettaa, että onko siinä edes mahdollisesti näkymissä mitään semmoista niin sanottua sulamiskuorta. Sehän ei ole siis sulamiskuori varsinaisesti, mutta tavallaan se puoli, mikä siitä kappaleesta tuli ilmakehän lävitse ensimmäisenä, se puoli, mikä törmäsi ilmakehän, niin se saattaa näkyä siinä kappaleessa semmoisena sileänä pintana, mutta ei pienissä meteoriiteissa. Mutta sitten se lopullinen varmistus kuitenkin sille meteoriittilöydökselle pitäisi tehdä laboratoriossa. Et sitä ei pysty mitenkään kotikonstein varmistamaan. Ja kokeneetkin etsijät, jotka näitä ihan enempikin löytää, niin pystyy tälleen ihan aistivaraisesti tunnistamaan meteoriitin noin 50% todennäköisyydellä. Eli puolet niistä, jotka tämmöinen kokenut meteoriitin metsästä ja otti talteen, niin puolet niistä sitten taas ei ole meteoriitteja. Eli se ei ole niin kuin missään määrin varma tunnistustapa se tämmöinen oma visuaalinen aistivarainen arviointi, vaan se pitäisi aina käyttää sitten laboratoriossa. Aivan. Sä sanoit tuossa, että jos sitä menee magneetilla härkkimään sitä mahdollista meteoriittia, niin se voi sotkea sen jäännösmagnetismin. Pitäisikö tästä tulkita, että jäännösmagnetismia ei pidä sotkea? No mielellään, jos mahdollista, niin ei sotketa. Eli se on tutkimuksen kannalta sit kiinnostavaa. Joo, se voi joissain tapauksissa olla kyllä. Joo. Jos nyt siis labraan pitäisi se sitten saattaa jatkotutkimuksia varten, niin mistä semmoinen labra löytyy? Eli mitä pitäisi tehdä, jos epäilee löytäneensä meteoriitin? No jos ei tosiaan tiedä mitään konstia tai mihin ottaa nyt sitten yhteyttä, niin URSAsta voi aina tiedustella osoitteita, että mihin niitä voi lähettää. URSA itsessään ei niitä koskaan tutki. URSAlla ei ole laboratoriota, mutta me osataan kyllä sitten ohjata ne sitten eteenpäin. Eli se on hyvä tapa, jos haluaa tiedustella sitä paikkaa. Tietysti sitten ulkomailta niin voi myös ottaa yhteyttä meihin ja katsotaan sitten, mistä löytyy hyvä labra. URSA itsessään ei tietenkään koskaan ota ja näitä kivejä itselleen, vaan antaa vaan ohjeet, mihin ne pitää lähettää. Puhuit tuossa aikaisemmin, kun kerroit tarkemmin tästä, että miten sä tavallaan, tai mikä sua kiinnostaa meteoreissa, niin tällaisia satunnaisia tähdenlentoja tosiaan voi nähdä ilmeisesti jokaisena pilvettömänä ja kuuttomana yönä, jos vaan viitsii odottaa riittävän pitkään. Onko näin? No todennäköistä tietysti on, että jonkin kokoinen tähdenlento vilahtaa siellä omassa näkökentässä, mutta siinä on tietysti se, että pitäisi toivoa, että se oma näkökenttä olisi mahdollisimman iso. Että jos pienelle alueelle taivasta tuijottaa, niin tietysti todennäköisyys on pienempi nähdä. Mutta on totta, jokaisena yönä on mahdollisuus nähdä meteori. Ne on tämmöisiä erilaisia foraadisia, satunnaisia meteoreja, jos ei nyt sattuisi olemaan tähdenlentoparven maksimiin menossa. Et paljon on semmoisia pienempiäkin parvia, jotka saattaa yön aikana ilmoittaa olemassaolostaan. Mutta sitten se, että näkee jonkun satunnaisen tähdenlentoparven tai tähdenlennon, joka ei välttämättä liity mitenkään mihinkään parveen, niin semmoisia tietysti tyypillisesti nähdään paljonkin, mutta niistä ei varsinaisesti sitten pidetä minkäänlaista kirjaa eikä niitä pyritä sitomaan mihinkään tähdenlentoparveen, vaan niitä ottaa sitten sporadisiksi. Aivan. Mut puhutaan nyt tosiaan niistä meteoriparvista, johon tuossa jo vähän menitkin. Mikä aiheuttaa meteoriparven?
Joo, eli meteoriparvi on tämmöinen jono ja ryhmä tämmöisiä meteoroideja, jotka menee tietyllä radalla aurinkokunnan ympäri. Ja sitten jos sattuu käymään niin, että tämä ryhmä, näitä kiviä, jotka on siellä omalla radallaan, risteää maan kiertoradan kanssa, niin silloin maasta käsin havaittuna havaitaan piikki jostain suunnasta tulevista meteoreista. Ja jos se on selvästi yksilöitävissä se suunta, ja tämä tapahtuu vuosittain aina uudestaan, niin silloin voidaan puhua tämmöisestä meteoriparvesta. Eli se on tietyin vuoden aikoin toistuva ilmiö. Ja se toistuu joka vuosi siitä syystä, että siinä meteoriparven radalla niin on jokainen radan piste pitkältikin miehitettynä näillä meteoreilla. Eli siellä on siellä pitkin sitä rataa jokaisessa kiertoradan eri vaiheessa olevalla pisteellä, niin siellä on jollain tiheyksellä on näitä meteoroideja. Ja aina kun se sitten maan sattuu sen radan kanssa risteäminen, niin siellä on aina sitten joku ryhmä tulossa just siihen kohtaan rataa, ja me havaitaan se sitten meteoriparvi. Mistä ne meteoroidit sinne tällaisille radoille päätyy? No, tyypillisesti nämä on erilaisten komeettojen ja kappaleiden jäännöksiä. Eli esimerkiksi komeetat on tällaisia, jotka jättää kyllä hyvinkin voimakkaasti peränsä tämmöisen meteoroidivanan. Ja melkeinpä komeetta, niin sen radalla löytyy kyllä näitä pienkappaleita hyvinkin runsaasti. Et sitten se, että jos siitä sattuu nyt maa tai joku muu planeetta sitten risteämään sen rannan kanssa, niin silloin on mahdollista havaita näiden kappaleiden syöksymisen siihen ilmakehään. Ja tätä kautta ne sitten syntyy. Tämä komeeta on tietysti se tyypillisin tämmöinen synnyttäjä näille meteoriparville, ja oletusarvoisesti näin oletetaankin, mutta jokaiselle komeettaparville tai meteoriparville ei ole löydetty sitä emokappaletta. Eli on myös hyvin mahdollista, että näitä syntyy myös muiden kuin komeettojen erilaisten asteroidien hajoamisen yhteydessä tai muilla konsteilla. Onko tämä suht uusi juttu, että niille ylipäätään on tunnistettu niitä emokappaleita? No, ei sinänsä nyt täysin uusi juttu, että kyllähän tämmöisille historiallisille meteoriparville, jotka on tunnettu niin kauan kuin melkein ihminen on ollut olemassa, niin on pystytty määrittämään se kappale. Et aina siitä hetkestä, kun on tietysti osattu laskea kiertoratoja. Mutta sitten tietysti nyt, kun tekniikka kehittyy ja havaintolaitteet kehittyy, niin näille joillekin tähdenlentoparville on ollut helpompi löytää se lähestulkoon jo pois kuihtunut kappale. Mutta ne nyt ei sitten välttämättä enää ole saanut varsinaisesti komeettastatusta, koska ne on tavallaan kulunut loppuun, että ei ole varsinaisesti pystytty enää sanomaan sitä komeetaksi. Aivan. On mahdollista, että edelleenkin parville, joille ei ole löydetty sitä emokappaletta, niin sellainen löytyy. Joo. Usein näin Ursan näkökulmasta, kun puhutaan meteoriparvista, niin on niin kuin muutama tämmöinen vähän runsaampi meteoriparvi, mitä tässä kytätään pitkin vuotta, jotka on sen verran runsaita, että niistä kehtaisi kertoa muillekin ja vähän tiedottaa, että nyt kannattaa katsoa taivaalle, niin minkälaisia, mitä merkittäviä meteoriparvia sä nostaisit esiin? No, kyllä vuoden aikana on tyypillisesti kolme
tämmöisiä meteoriparvia, joita itse sitten koitan henkilökohtaisesti ihan vaan paljain silmin katsella ja nauttia. Nämä on globaalistikin merkittäviä, että oikeastaan yhtään sellaista merkittävää meteoriparvia ei ole, mikä Suomesta käsin ei sitten taas näkyisi. Ja jos lähtee kesästä liikkeelle, niin siellä on ensimmäisenä on Perseidit siellä elokuun alkupuoliskolla. Sitten on Geminidit joulukuun puolessa välissä ja sitten on Quadrantidit tammikuun alkupuoliskolla. Nyt siis puhun niistä, milloin se maksimi niin on havaittavissa. Tietysti nämä meteoriparvet on sellaisia, että niitä voi havaita myös maksimin molemmin puolin, mutta että tyypillisesti itsekin olen oikeastaan vaan silloin maksimia aikaa niin kuin taivaalle tähyilemässä, jos visuaalisesti koitan näitä havaita. Mutta nämä on ne kolme semmoista top-juttua, ja näitä niin kuin aloittelijankin kannattaa yrittää havaita, jos mahdollista. Kun niitä voi, puhutaan vähän tuosta maksimista ja näistä muista termeistä lisää, eli maksimi on se ajankohta, jolloin niitä tämän parven aiheuttamia tähdenlentoja näkyy kaikkein runsaimmin. Mutta siis myöskin sitä maksimia ennen ja sen jälkeen voi nähdä tähän parveen kuuluvia tähdenlentoja, eli siis meneekö tämä sillä lailla, että sitten se avaruudessa oleva vana näitä meteoroideja on jotenkin sillä lailla leveä, että maapallo alkaa jo puskea siihen meteoroidivanaan hyvissä ajoin, ja sitten niitä vaan tulee lisää ja lisää, kunnes saavutetaan se maksimi, ja sitten se pikkuhiljaa ohenee se vana, kunnes maapallo tulee siitä sitten ulos. Joo, kyllä. Eli nämä meteoriparven meteoroidit siellä kiertoradallaan, niin eihän ne tismalleen samaa janaa pitkin kule. Eli ne on ajan kanssa, ne on pikkasen levinnyt hieman erilaisille kiertoradoille. Se, että miksi ne leviää pikkasen eri kiertoradoille, niin siihen vaikuttaa tietysti lähikohtaamiset muiden planeettojen kanssa. Jos esimerkiksi ajatellaan, että joku parvi, jota maarata halkoo, niin nehän on ne kappaleet siinä hyvinkin voimakkaasti maan gravitaation kanssa vuorovaikutuksessa. Ei pelkästään ne, jotka siihen maapalloon törmää, vaan ne, jotka siitä menee ohitte. Niin ajan kanssa ne muokkautuu pikkasen eri radoille tämmöisten gravitaatiohäiriöiden vaikutuksesta. Sitten myöskin auringon säteilypaineella on merkitystä, mutta sillä on enemmänkin sitten pitemmän ajan kanssa. Eli sekin muuttaa pikkasen niiden kappaleiden kiertoratoja siten, että vaikutus on esimerkiksi säteilypaineella pieniin kappaleisiin eri kuin suuriin kappaleisiin. Ja sitten myös aurinkotuulella on oma merkityksensä, joka syö pikkasen kiertomomenttia aurinkoradan ympäri, mutta tässä on siis iso liuta erilaisia ratahäiriöitä, jotka vaikuttaa siihen, että se meteoroidijono siinä meteoriparven radalla, niin se ei suinkaan ole ihan tismalleen sama linja, mitä ne kulkee, vaan ne leviää ajan kanssa. Aivan. Ja nämä on ne kolme, ja näistä tosiaan Quadrantidit ja Geminidit, jotka on tammikuussa ja joulukuussa, niin ne on tietysti suomalaisille vähän ongelmallisina kuukausina, että meillä tapaa olla tosi pilvistä silloin. Näinhän se menee. Sitten taas Perseidit on kyllä elokuussa, elokuun alkupuoliskolla, joka tyypillisesti on paljon kirkkaampia öitä, mutta sitten taas elokuussa on vielä Pohjois-Suomessa hyvinkin kirkasta näin muuten yöaikaa, eli se ei taas sitten ole Pohjois-Suomen havainnoitavissa. Eli nämä kolme kuitenkin on semmoista niin kuin merkittävää, jos vaan oma havaintopaikka sen sallii ja havaintokeli sallii, niin kyllä nämä on ne, mitä kannattaa yrittää. Nyt jos ihan hetkeksi mennään tähän havaitsemiseen jo, niin kun nyt puhutaan pilvistä, niin
ja taivaan kirkkaudesta, nyt eri tosiaan Perseidien tapauksessa Pohjois-Suomen osalta, niin pilvien lisäksi tietysti havaitsemiseen vaikuttaa se, että miten paljon sitä keinovaloa on siinä ympäristössä, mutta että sitten myöskin kuun vaihe vaikuttaa, eikö näin? Joo, kyllä periaatteessa voi ajatella, että mikä tahansa valolähde taivaalla kirkastuttaa sitä taustataivasta siten, että ne kaikista himmeimmät meteorit jää ihmissilmälle näkymättä. Ja ei pelkästään se, että aurinko on horisontin yläpuolella, no se nyt tietysti on kaikista suurin näistä kirkkaista valonlähteistä taivaalla, mutta sitten kuu, se on täyden kuun aikaan, on todella kirkas ja se todellakin jättää alleensa näitä himmeimpiä tähdenlentoja. Sitten kaupunkien valosaaste on se myöskin, mikä vaikuttaa. Eli pitäisi pyrkiä jonnekin valosaasteettomalle seudulla, jos nyt edes muilta havainto-olosuhteiltaan se on järkevää. Eli jos maksimi osuu esimerkiksi täydenkuun aikaan, niin voi tietysti koittaa katsoa vähän sitä, että minkälainen maksimi on kyseessä. Onko se hyvin terävä maksimi vai onko se sellainen, että se näkyy parin yön aikana kohtuu hyvin. Ja sitten valita näistä sellainen ajanhetki, jolloin kuu ei ole esimerkiksi noussut horisontin yläpuolelle, vaikka se täytenä kuutena siellä horisontin alapuolella olisi. Eli tällaisilla konsteilla voi kokeilla etsiä itselleen sitä parasta havainto-olosuhdetta. Joo. No nämä kolme suurta meteoriparvea, mutta sitten mä katselin ihan, että paljonko Ursan julkaisemassa, joka vuosi julkaisemassa Tähdet vuosikirjassa on listattuna erilaisia tähdenlentoparvia. Näitä on 29 kappaletta ja jotkut näistä on tosi, tosi vaimeita ja niistä me ei kauheasti huudella, koska näitä on tosi vaikea erottaa sitten satunnaisten tähdenlentojen joukosta, mutta näitä kuitenkin siis ilmeisesti joku näitä tarkkailee. No. Oletko se sinä? No, en minäkään näitä visuaalisesti tarkkaile. Tuossa Tähdet-vuosikirjassa on, tiedän tämän teoksen myöskin, ja siellä on listattuna nyt sellaisia, joita tällainen suomalainen harrastelija nyt voi syystä tai toisesta tarvita, mutta ne 29kään ei ole tietenkään ne kaikki tähdenlentoparvet siinä lueteltuna, vaan tällä hetkellä on 112 tunnettua tähdenlentoparvea. Ja yksi on vielä silleen, että on vasta tunnistettu ja varmistettu, ja se on nyt niin kuin tulossa 113 tähdenlentoparveksi. Mutta näitä on vielä lisää. Periaatteessa meiltä löytyy noin 800 päälle tämmöistä parvia, mutta suurin osa näistä on tietysti sellaisia, joita tavalla tai toisella tutkitaan ja funtsitaan, onko se nyt edes toistuva missä määrin ja minkälaisilla keinoilla pystytään rajaamaan jotkut muut tähdenlentoparvet pois. Et jos tähdenlentoparvi on sellainen, että se tuottaa joka vuosi yhden ainoan meteorin, niin voidaanko sitä sanoa silloin parviksi. Eli siellä löytyy kyllä se 800 niin kuin tällaista parven tynkää, joista se 112 on tunnistettu ja yksilöitävissä. Ja sitten nämä 29 on semmoisia, jotka suomalainen harrastaja voi jossain määrin joskus kokea tarpeelliseksi, mitä tähän vuosikirjaan otettu. Ja sitten ne kolme on sellaista, jota ihan satunnaisenkin taivaan tarkkailijan kannattaa yrittää. Yli 800 kappaletta, hurjaa. Nämä on kaikki tällaisia, eli siis aurinkokunnassa on melkoinen dynaaminen vilinä, että siellä menee erilaisilla radoilla sitten maankin kanssa risteäviä vanoja. Kyllä, kyllä. Ja tässä on tosiaan nyt vaan ne, jotka risteää siis maanradan kanssa. Että sitten aivan. On liuta, jotka risteää jonkun muun isomman planeetan kanssa esimerkiksi tai jonkun muun kappaleen kanssa. Et siellä on totaalinen kuhina. Todella.
mun piti kysyä, että tuleeko tähdenlentoparvia lisää, mutta mä aistin, että tässä tämä on nyt siis monitulkintainen kysymys. Joo, kyllä, kyllä. Niin kuin sanoin tuossa aiemmin, niin tekniikan kehittyessä niin kaikki tämmöiset videohavainnot, automaattiasemien havainnot, niin nämä kehittyy ja sieltä pystytään paljon helpommin tunnistamaan tämmöisiä meteoriparven alkuja, toisin kuin esimerkiksi vaikka 30 vuotta takaperin. Eli siellä työskennellään, mutta tämä on semmoinen niin kuin tieteen ala, että tässä on harrastelijoille todella, todella iso kontribuutio näiden tunnistamiseksi. Että tällaiset tieteelliset isot instituutit niin ei pysty ihan siinä määrin näitä havaintoja käsittelemään ja edes tekemään. Eli harrastelijoille on tässä meteoriparvien tunnistuksessa iso rooli. Ja varmaan sitten, jos tuolta jostain kaukaa aurinkokunnan ulko-osista tulee joku uusi komeetta, niin se sitten tulee tänne kanssa pölisemään tuo oman kontribuutionsa. Joo, kyllä. Eli tällaisia komeettojahan on jatkuvasti, jotka on tunnistettu ensimmäistä kertaa just ennen kuin ne tulee. Ja ne jättää aina jälkeensä sen vanan. Se on sitten täysin toinen asia, että risteekö se vanaa sitten Maarana kanssa vai ei. Mutta kuitenkin tämmöisiä kappaleita on lähestulkoon joka vuosi. Aivan. Mutta jos näiden vanojen pitää ristetä maapallon radan kanssa, niin tarkoittaako tämä sitä, että kaikki tällaiset emokappaleet, jotka aiheuttaa näitä meillä näkyviä tähdenlentoparvia, niin onko ne myös sitten tällaisia potentiaalisesti maapalloa uhkaavia kappaleita? Nehän tulee sitten tosi lähelle maanrataa. Suurin osa ei ole. Se, että vaikka se kappale risteäisikin maaradan kanssa tai menisi hyvin läheltä sitä, niin sitten se, että se olisi maapallon tämmöinen uhkaaja, niin se tarkoittaa sitä, että niiden pitäisi olla siinä samassa pisteessä samaan aikaan. Ja monesti nämä on erilaisissa dynaamisissa tasapainossa siten, että ne ei ole siinä samassa pisteessä samaan aikaan, vaan että ne on jollain kiertorata-aikojen suhteella siten, että ne ei koskaan tule siihen samaan pisteeseen. Tai jos tulisi hyvin, hyvin, hyvin pitkän ajan päästä, esimerkiksi 100 000 vuoden päästä, niin siinä kohtaa jo esimerkiksi maan oma rata on jo muuttunut niin paljon, että ei voida enää sanoa, että se osuisi siihen, koska se rata ei ole enää sama. Maan ratakin siis muuttuu jatkuvasti planeettojen gravitaatiohäiriön seurauksena. Ja varmaan erityisesti tuolla sen pienemmän kappaleen, joka aiheuttaa tähdenlentoparvia, niin sen rata vieläkin voimakkaammin just vaikka 100 000 vuoden aikana sitten muuttuu jo. Kyllä, kyllä. Eli hyvinkin voimakkaasti ja on hyvin todennäköistä, että ei välttämättä ole olemassakaan enää siinä kohtaa koko isoa kappaletta. Aivan. Tästä tulee semmoinen fiilis, että tämä on tosi, tosi monimutkaista lopulta sitten. Tässä on kauheasti tällaista monimutkaista dynamiikkaa, mutta silti tähdenlentoparvien runsautta voi jotenkin ennustaa. Miten se oikein tehdään? No joo, siinä on, periaatteessa se voi luokitella 3 osaa, vaikka tämmöistä luokitusta nyt ei varsinaisesti ole olemassakaan. Ensimmäinen on tietysti tämmöinen tilastollinen tapa, esimerkiksi Leonidien tähdenlentoparvi on tunnettu jo pitkän aikaa ja sieltä on ennen kuin tavallaan näitä dynaamisia vuorovaikutuksia on ymmärretty alkuunkaan, niin on pystytty huomaamaan, että siellä on tämmöinen 33 vuoden välein oleva kirkastuma tai siinä runsastuminen siinä maksimissa. Se on yksi tapa. Sitten toinen on tämmöinen niin kuin tilastollinen dynaaminen tarkastelu. Eli ollaan otettu joku tähdenlentoparvi, jossa on todettu väliajoin ehkä joku kirkastuma, ja sitten huomattu, että se pitää yhtä esimerkiksi aurinkokunnan niin kuin parusentterin, eli massakeskipisteen kanssa. Eli se on samassa syklissä tavallaan parusentterin kanssa. Niin sieltä saadaan sitten kenties arvioitua sitä
tähdellintäparven maksimin kirkastumaa. Eli jos oletetaan, että joku tähdellintäparvi ja sitten tämä aurinkokunnan massakeskipiste sattuisi kaikki osumaan just yhteen, niin voidaan olettaa, että nyt olisi tulossa sitten tämmöinen runsaampi maksimi. Tällainen arvio esimerkiksi tehtiin nyt tuossa viime marraskuussa alfa-monoseroottit tähdellintäparven kanssa. Eli siellä oli havaittavissa tällä metodilla niin pieni kirkastuma tai runsastuminen. Ja sitten on ihan tällaisia yksilöllisiä runsastumisia. Esimerkiksi Perseidien 2016 vuoden maksimissa oli, tai sen maksimin runsastumisessa oli taustalla se, että se kimppu, joka törmäsi silloin 2016 maaradan kanssa, niin se oli muutama vuosi aiemmin lentänyt Jupiterin gravitaation vuorovaikutuksen läheisyydestä. Se oli muuttanut sitä rataa sille kimpulle jonkin verran, ja se sitten saa aikaan tämmöisen runsastumisen. Mutta sitä runsastumista ei ole sitten taas odotettavissa sillä seuraavalla sen kimpun matkalla tai sillä seuraavalla kohtaamisella maan kanssa. Eli se oli vain ja ainoastaan tämmöinen yhden kerran runsastuminen siinä maksimissa. Jupiterin lähettämä lahja meillä. Kyllä, kyllä. Meteoriparven tavallaan niin kuin tuntuu vähän tällaiselta, tai sanotaan tähdenlennot tällaiselta, niin kuin mä sanon tämän nyt tieten tahtoen vähän provosoivasti tästä kivalta pikkupuuhastelulta, että nättejä välähdyksiä. Onko meteoriparvien tutkimisesta mitään tieteellistä hyötyä? No, tästä päästään ihan niin kuin tähän koko aurinkokunnan dynamiikan tutkimiseen. Eli sen käyttäytyminen pystytään hyvinkin paljon näitä meteoriparven kappaleita käyttämään tämmöisenä simulaatiokappaleina, todellisina simulaatiokappaleina, että miten paljon nyt sitten esimerkiksi erilaiset ratahäiriöt tekevät, ei pelkästään gravitaatiohäiriöt, vaan just auringon säteilypaine ja muut tämmöiset vaikuttaa tämmöisiin meteoroideista koostuviin kappaleihin tai tähdellentäparviin. Sitten tietysti nyt kun mentiin spekuloimaan, niin spekuloidaan lisää. Esimerkiksi komeettojen ja tähdenlentoparvien näitä ratahäiriöitä, niin niitä käytetään myös tämmöisen planeetta yhdeksännen tutkimisen ja löytämiseen. Eli siis erilaisista ratahäiriöistä, mitä mahdollisesti sen komeetan siellä aurinkokunnan ulkoosissa tapahtuu, niin sitä myöten koitetaan sitten metsästä sitä aluetta, mistä löytyisi joku ennen entuudestaan löytämättä jäänyt iso kappale esimerkiksi. Neptunuksen takahan löytyy jatkuvasti isoja tämmöisiä plutomaisia kappaleita, eli plutoideja. Eli sieltä voi löytyä jotain isoakin, mutta tämä nyt menee vähän tämmöiseksi jossitteluksi. Sitten tietysti koko aurinkokunnan evoluutio ja syntymekanismi, niin se on luonnollisestikin myös osana sitä, miten meteoriparvet on syntynyt. Eli sieltä sitten löydetään myös jotain tekijöitä sen tutkimiseksi. Aivan. Mennään tässä kohtaa nyt sitten vihdoinkin tarkemmin pikkasen katsomaan Perseidejä. Tämä on nyt, voisi tietyllä tavalla sanoa, että Suomessa tietysti nyt puhutaan ehkä Etelä-Suomesta, sori Pohjois-Suomi, mutta tämmöinen siis verraten pilvettömänä kuukautena näkyvä runsas parvi, jolloin yötkin on tyypillisesti lämpimiä ja siellä viihtyy mukavammin ulkona. Minkälainen kappale aiheuttaa Perseidien tähdenlentoparven? Näissä Perseidien tapauksessa se emokappale on Swift-Tuttle kometta, ja se nyt on tietysti tunnettu pitkän aikaa. Tämä on tämmöinen komeetta, jonka kauimmaisin piste on siellä 50
astronomisen yksikön, eli sen auringon maan välisen etäisyyden päässä. Se maan ja auringon välinen etäisyys kertaa 50, niin siellä on sen kometan kauimmaisin piste. Se menee kauemmas kuin Pluto kauimmillaan, kyllä. Eli siis tosi kauas. Joo. Kyllä, kyllä, kyllä. Tämä on nyt se niin kuin tämä emokappale näille Perseideille, mutta sitten taas Perseidien, tässä nyt on näitä dynaamisia juttuja jankattu nyt jonkin aikaa, niin se ei sitten taas tarkoita sitä, että ne Perseidit olisivat ihan sillä tismalleen samalla radalla. Eli ne on ne pienemmät kappaleet kokenut sitten tässä ajan kanssa jonkin verran sitä rataa häiriötä. Ja ne on pikkasen vähän kauemmallakin radalla jopa. Mikä tekee Perseideistä niin luotettavan parven, että sieltä joka vuosi voi nähdä parhaimmillaan, sanokaamme, kymmeniä tähdenlentoja tunnissa? No, pääsyynähän siinä on se, että siinä meteoriparven radalla on vaan paljon sitten näitä kappaleita, ja se risteää hyvin läheltä sitä maanrataa. Kaikki nämä meteoriparvethan ei ole suinkaan semmoisia, että se emokappale olisi mennyt just, tai risteänyt just maanradan kanssa, vaan se on mennyt jostain läheltä, josta sitten aikaa myöten se parvi on levinnyt, ja me ei välttämättä edes nähdä sitä parven syvintä kimppua, vaan me nähdään pikkasen sieltä reuna-alueilta se meteoriparvi. Ja Perseidit nyt sattuu olemaan semmoinen, että siinä nyt on melko hyvät tämmöiset osumiset kohdalle, eli me mennään melko syvältä sitä kimppua, ja sitten se kimppu on myös levinnyt hyvin laajalle alueelle ajan kanssa. Sillä on selvä emokappale, kometta, joka edelleenkin jatkuvasti luo sinne niitä pienkappaleita. Ja siinäpä se oikeastaan onkin. Siellä on paljon sitä tavaraa. Tietysti jos Swift Tuttle menee noinkin soikealla pitkällä radalla, se on varmaan aika harvoin, kun se käy sitten tässä aurinkokunnan sisäosissa vähän runsastamassa sitä. Joo, seuraava kerta on 2120 vuonna vähän päälle, eli hyvin, hyvin pitkän ajan päästä, ja silloinkaan se ei tosiaan ole törmäämässä maanradan kanssa, mutta silloin oletettavaa on, että silloin on nähtävissä erittäin kirkas kometta taivaalla, mutta myös silloin on oletettavissa erittäin runsas meteoriparven maksimi Perseidien kohdalta. Onko muuten niin, että tähdenlentoja keskimäärin näkee enemmän aamuyöstä? Jos puhut ihan yleisellä tasolla, niin. se vaikuttaa näihin sporadisiin, tai siinä on taustalla tämä satunnaisten sporadisten tähdenlentojen vaikutus. Eli silloin kun on tavallaan aamuyö, niin silloin maan tai se havaintopaikan tähtitaivas on se suunta, mihin tavallaan maapallo on matkalla. Ja se on se tyypillisin pyörimissuunta, miten kaikki nämä pienkappaleetkin myös tuolla taivaalla menee, ja se kohtaamistodennäköisyys on suurempi siltä puolen. Mitään sen hienompaa syytä sille ei ole, että meteoriitit olisivat jotenkin aamuvirkkuja tai muuta, vaan se on ihan vaan tämmöinen maan pyörimisen, maan kiertotalo ja sitten tämän aurinkokunnan tämmöisen todennäköisimmän meteoroidin kiertotalan tämmöinen vuorovaikutus. Mutta tähdenlentoparvissa parasta aikaa nähdä sitä, nyt jos jätetään kuu nyt tästä yhtälöstä pois, niin se piste, mistä tähdenlennot näyttää tulevan, pitäisi olla horisontin yläpuolella mielellään mahdollisimman korkealla. Joo, kyllä. Joo. Kyllä. Sillä nyt sitten taas on jokaiselle tähdenlentoparvelle se oma ajanhetki, milloin se Suomesta käsin on korkeimmillaan. Eli nyt sitten Perseidin tapauksessa, niin se on toki totta, että se osuu sinne korkeammalle horisontista silloin aamuyön puolella kuin ilta-aikaan, mutta kyllä niitä Perseidejä näkyy myös ilta-aikaan, ja itse,
itse olen kyllä sen verran iltavirkumpi kuin aamuvirkumpi ihminen, että katson niitä mieluummin iltataivaalla kuin aamutaivaalla. Tähdenlentoparvissahan on tavallaan mukavaa se, että ei tarvitse tietää nyt sitä pistettä, eli siis Perseidien tähdenlentoparvikin on saanut nimensä Perseuksen tähtikuvion mukaan, koska ne tulevat Perseuksen tähtikuvion suunnalta näin karkeasti sanottuna, mutta ne leviää sieltä ympäri taivasta. Joo, kyllä. Tai sanotaan näin, että niitä näkyy ihan ympäri taivasta. Se tulosuunta on tavallaan aina se Perseuksen tähtikuvion sisuksissa oleva radianttipiste, eli se meteoriparven tulosuunta. Mutta sitten, koska ilmakehä on vaan sen 100 kilometriä paksu, niin tavallaan se meteoroidi voi syöksyä ilmakehään joko meidän itäpuolelta, länsipuolelta, pohjoispuolelta, eteläpuolelta, ihan mistä ilmansuunnasta vaan. Ja silloin se nähdään siinä ilmansuunnassa, vaikka se tulosuunta on tietysti aina se sama suunta siellä aurinkokunnassa, mistä päin ne tulee. Voidaan nähdä ihan missä tahansa ilmansuunnassa, kyllä. Eli jos menet itse taivaan alle tarkoituksenasi vaikkapa havaita Perseidejä, niin mihin suuntaan taivaalla katsot? No, minä katson niin kuin mahdollisimman ylös ihan siitä syystä, että minä olen makuultaan siinä todennäköisesti, jos esimerkiksi tarkoituksena on nimenomaan maksimia havaita. Eli itse vien makuualusta ulos ja siinä pötköttelen, jolloin tietysti pää katsoo suoraan yläpuoliseen taivaaseen. Silloin se taivas, mitä me nähdään sillä yhdellä silmäyksellä, niin se on mahdollisimman iso. Ja silloin myös on mahdollisimman suurin todennäköisyys nähdä niitä tähdenlentoja. Sen sijaan, että mä katsoisin seisalteen vaikka itätaivaalle, jossa nyt esimerkiksi sitten Perseidit joskus aamuyön aikaan on, että se Perseidien säteilypiste on siellä idän suunnalla, niin silloin mä näen vaan sen idän taivaan. Ja silloin mulla jää sitten länsi taivas ja pohjois, etelätaivas vähemmälle huomiolle, ja silloin on mahdollisuus nähdä visuaalisesti vähemmän niitä meteoreja. Eli sä otat makuualustan ulos ja meet pötköllesi. Mitä muuta olisi hyvä ottaa huomioon, jos nyt aikoo lähteä, sanokaamme vaikka Perseidien maksimia katsomaan? No lämmintä vaatetta. Tunnollisestikin, että vaikka elokuu onkin, niin Suomen kesä jo tuossa elokuussa, niin saattaa olla noihin aikoihin jo pilposa. Sitten tietysti kannattaa kanssa havaitsijat ja ulkoilijat ottaa huomioon. Eli mihin tahansa ei voi tietenkään laittaa itsensä pötkölleen, koska oletusarvoisesti myös kaikki taskulamput ja muut on pimeänä, kun ei tietenkään haluta mitään ylimääräistä valosastetta siihen. Sitten kannattaa tietysti jotain lämmintä juotavaa olla myös mukana. Mutta itse omalta kotipihalta tuosta tarkkailen pitkältikin, niin ei siinä nyt silloin tietenkään evätetä muuta tuotettua mukaan. Mutta kannattaa kuitenkin se lämmin vaatetus pitää. Ja kännykkä kannattaa pitää sitten taskussa. No, eipä sillä siinä mitään tee, että se on vaan sitten se yksi valosaasteen aiheutta, ihan niin kuin taskulamppukin. Jos ylipäätänsä mitään tähtitaivalta haluaa havaita, niin kannattaa antaa silmän tottua siihen pimeään, ja sitä myöten sitten on parempi todennäköisyys nähdä niitä himmeämpiä tähdenlentoja.